Objektivinkki, saatana. Kun yrittää laittaa jotain muoviin kiinni, kuten tämä, tämä muovia 60 vuotta, mora on tässäkin tapauksessa hyödyllinen apuvälin. Morassa kuitenkin pitää tässä tapauksessa olla kärki ehjä. Miksi mun toisessa morassa ei ollut? Tässä taas on. Se vaan pitää painaa. Tällä saa muovia tehtyä hyvin reijää. Ja tää käy niinku tietokoneiden etupaneeleihin, jotka on muovia. Ja kaikki, jos pitää laittaa joku kytkin tai näin, niin sitä vaan pitää painaa ja vähän pyörittelee näin. Huomaatteko ihan vaan näin ja painaa samalla aika voimakkaasti. Sitten kääntää sen toisinpäin ja taas painaa. Ja taas toisinpäin ja taas painaa. Niin mun pitää ruuvissa ajattua, niin sen pitää vähän alakua tehdä. Noin sinne tulee tuommoista reikää. Sitten mä vielä viimeistelen se, että mä otan naulan ja vasaran. Sitten kahta kättä mä ehtin paukuttaa, kun mulla on... Noin, nyt sitä saatiin vähän syvemmälle. Ja tässä on myös yksi hyvä vinkki. Että jos ruuveja pitää, niin ilmastoinnit ei pistää vaan palaa ja ne pysyy siinä. Helppo ottaa sitä poiskin. Siinä niin. Monta kuvaa pistää. Ja se pysyy siinä.